Päivää, se on Raikuva Place tässä ja tällä kertaa mä haluan tehdä tämmösen videon, kun ei olla niin hirveesti olla pelattu GTAta niin kuin ootte nähnytkin vähän, pari videota on vaan tullu. Ja sen aikaa kun on ollut GTA-maailmassa niin hiljasta, niin mä haluaisin tehdä ainakin top 5 videon, missä mä esittelen 5 uutta asiaa, mitä mä olen muuttanut tässä GTA-pelissä niinku online-puolella ja mitä mä oon niinku ostanut. Ja eipä mitään, lähetäänpä top ykkösestä liikenteeseen. Elikkä top 1. Elikkä tän näköisestä paikasta niin mä oon ostanut tämmösen arkaden, elikkä tämmösen niinku oman pelihallin. Ja sitten mä niinku päivitin aika isolla rahalla. Mulla oli yli 4 miljoonaa rahaa. Ja eikä sitten niinku mistään niinku niinku tossa näkyy, niin mistään pikkutuhumista jutuista kyllä vältytty, että seinissä vähän pyörii vähän, mutta se siinä lukee, että sensored, että ei pidä huolestua. Ja niin kuin näkyykin, niin tuo makso, toi päivitys, niin ainakin se yli 4 miljoonaa. Mutta tietenkin, kun mä tulin tänne omaan arkadeen, joka oli justiin ostettu, niin tää oli aika, aika sottasen näköinen. Aika huonossa kunnossa ja tätä piti niinku remontoida tehtävien avulla. Ja sitten minä tein muutamia. Mä tein pari tehtävää. Ja tähän tuli myös mukaan semmonen tehtävä kuin Casino Heist. Elikkä periaatteessa tässä piti tehdä niin, että piti ottaa niinku valokuvia kaikista niinku vartioista tai joistakin vartioista ja sitten niinku esimerkiksi piti käydä ottamassa niinku valokuvaa niinku jostakin pöydässä, missä oli kaikkia kirjoja. Ja sitten täällä piti ottaa niinku semmosesta niinku vartijan ovesta piti ottaa kuvia. En tiedä kyllä miksi. Mitä ihmeen tekemistä tässä pelihallin maailmassa niinku on, että pitää ottaa niinku vartijan ovista niinku kuvia, mutta no, GTA-logiikka. Top 2. Olen uudelleen tapetoinut näitä seiniä ja sitten ton firman nimi, mikä mulla tuossa on, niin on, mä oon nimennyt sen Raikuva-yhtiöksi. Raikuva-yhtiöt. Ja sitten tähän mä oon niinku lisäksi ostanut semmosen, missä niinku voi käydä vaihtaa vaatteita ja voi niinku käydä vähän pienellä päiväunilla. Top 3. Olen modannut GTA Onlinein oman taksin, mikä on tämmönen, ehkä tämmönen 40-luvun auto. Ja sitten tuossa kyljessä, niin kuin näkyykin, niin toi vitsin autisti Penat merkki ihan vaan huvikseen laito. Ja eikä siis todellakaan ole niin kuin naisten kuviakaan muuten ollenkaan laitettu tähän. Top 4. Nightclubin paikkaa minä olen siirtänyt, elikkä enää ei ole tossa niin kuin näkyykin, kun mä en oikein tykännyt, se oli tossa, niin mä olen siirtänyt sen tänne aika lähelle tota huvipuistoa, elikkä tonne Del Perro kohdalle, elikkä tänne, koska niinku, kun se on tässä näin tää mun nightclub, niin tää oikeesti tuntuu, että tää on todellakin yökerho, eikä mikään niinku, mikään semmonen niinku syrjäinen vankila omasta mielestäni. Viimeisimpänä, mutta ei vähäisimpänä, top 5. Ai niin, unohin muuten mainita, kun viime päätöksen mukana tuli aika monta autoa, niin mä oon ostanut tämmösenkin, että joka sattuu olemaan mun karakes, ja se on tän näköinen ja kulkee ihan sairaan niin kuin nopeeta, kun mä oon
muistaakseni päivittänyt tähän niinku kolmoslevyli Enkinen ja 60% armoria. Ja sitten kosatkaa mä oon ostanut todella isolla rahalla. 3 miljoonalla minä ostin tommosen helikopterin ja sitten mä kans ostin semmosen missiin semmosen niinku millä pystyn niinku sukeltamaan ja kaikkea tämmöstä. Elikkä täällä se on oma rakas pieni helikopterini ja kattokaa se tolleen niinku lähtee niinku ylöspäin. Ja nyt lähdetään niinku lentoon. Tämmönen helikopteri tuli hommattua. Makso kumminkin ihan järkyttävästi, ainakin se yli 3 miljoonaa, mutta rahaa se on. Sitten viimeisimpänä eikä vähäisimpänä, niin mä oon ostanut tämmösen Green Void, tämmösen auton, ja tääkin tuli sen viime päivityksen mukana. Elikkä ostin tämän niinku sen takia, koska tämä oli ihan niinku tosi mahtava näköinen auto. En ole ikään näin upeita autoa niinku ostanut silleen. Tämän mä ostin niinku heti niinku kaikista näistä niinku ensimmäisenä. Ja tähänkin minä olen laittanut 60% armoria ja 3 leveli enkinen. Ja sitten kyljessä on tommonen autistipenat-merkki. Ja ihan käyttökelvollinen auto. Juu, eli siinä oli kaikki mun esittämät esineet kautta paikat. Ja minä kiitän tästä videosta. Tilatkaa Raikuva Place, mikäli haluatte, että minä tekisin tällaisia videoita lisää tai jotakin ihan muuta pelaamiseen liittyen, niin ette missaa näitä videoita sitten. Mutta pistäkää toki kanavatilaukseen, mikäli olette pikkusenkaan kiinnostunut minusta tai näistä mun videoista, pelivideoistani. Ja minä olin Raikuva Place ja oikein hyvää päivänjatkoa teille kaikille. Se on morjens!